YTK. Vakuuttava työttömyyskassa. Hyvää iltaa. Helteet jatkuvat huomenna lähes koko maassa. Edellisten päivien tapaan ukkoskuuroja kehittyy vain pohjoisimpaan Lappiin, mutta viikonlopun aikana nämä ukkoset ovat täältä valumassa alas. Lauantaina niitä esiintyy jo täällä Oulun korkeudella ja ehkä Pohjanmaalla, ja sunnuntaina ukkosia esiintyy yleisesti jo maan keski- ja länsiosassa, eli helteet päättyvät nyt sitten ukkosiin, ja noissa ukkosissa voi esiintyä monenlaista vaarallistakin säätä, esimerkiksi syöksyvirtauksia ja voimakkaita puuskatuulia maanpinnassa, joten jonkinlaisiin vahinkoihin voi olla tarpeen varautua. Tänään siis ukkoset ovat kuitenkin olleet tuolla pohjoisessa, lähinnä tuollaisia yksittäisiä ukkoskuuroja, ja etelämpänä on sitten ollut hyvin kirkas lämmin päivä ja yöstä tulee kirkas. Lämpötila ei juuri 15 asteen alapuolelle pääse laskemaankaan. Ja aamulla lämpötila lähtee kohoamaan nopeasti ja päivällä ollaan taas näissä tutuissa lukemissa. Ehkä vähän kumpupilvisyyttä kehittyy tuohon taivaalle, mutta monin paikoin myös selkeää säätä on tiedossa. Ja kaikkein lämpöisintä huomenna on täällä lännessä. Varmaan 30 asteeseen, sen ylikin päästään paikkapaikoin lännessä ja Pohjanmaalla, ja myös tuonne Pohjois-Pohjanmaalle voi olla näitä 30 asteen lukemia tiedossa. Sen sijaan aivan pohjoisimmassa Lapissa on viileämpää ja tässä välissä kehittyy näitä ukkosiakin edellisten päivien tapaan, mutta vielä huomenna pohjoisen ukkoset ovat aika yksittäisiä kuuropilviä. Sen sijaan lauantaina jo voimakkaampia ja yhtenäisempiä ukkosia esiintyy täällä Oulun korkeudella ja tosiaan myöhemmin illalla myös mahdollisesti Pohjanmaan suunnalla, mutta lännessä, etelässä tuo lauantai on vielä varsin aurinkoinen ja helteinen päivä. Sunnuntaina sitten hellettä on enää eteläisimmässä Suomessa ja sunnuntaina todellakin noita ukkosia voi olla ja niissä voi olla vaarallisen voimakkaitakin tuulia. Ensi viikolla sää onkin sitten näiden ukkosten jälkeen selvästi viileämpää. Nyt mukavaa illan jatkoa.